sehän on talviset morotukset. Nyt alkaa olekin taas lumikelejä. Pihan kävin linkoamassa ja sitten linkoon tulikin pieni probleema. Lähdetään katsoa tuonne talliin. Eli täältä pääs hihna hyppäämään tosta linkoa pyörittävästä rissasta ja se meni tonne jonnekin välikköön. Niin ajattelin, että katsotaan mitä tonne koneen sisään oikein kuuluu, mitä kaikkea sieltä löytyy ja niin poispäin. Ehkä pitää antaa hetken aikaa sulaa tän, ettei tuu vettä joka paikkaan. Elikkä se ihme on nyt tossa. Tossa välikössä. Pääs tonne aika ikävästi menemään. No, mä pääs purkailen ton ja laitan sen tonne tohon koloseensa. Tosta vedän sen tonne noin. Katsotaan vähän, mitenkä tää itse vaihelaatikko tää sitten pelaa. No niin, nyt se meni sinne uraan. Uraansa tonne. Ja tää pääsee taas pyörimään ihan normaalisti. Elikkä täällä on tässä. Oppista, missä tuo? Tässä hihnassa on aika paljon tätä löysiä. Sen takia se pääsee hyppäämään, jos ei tuota kiristintä painettu, niin pääsee hyppäämään pois tuosta paikaltaan. Eli siis kun tuolta kahvasta painaa, se liikuttaa tuota kiristin pyörää, eikä sitten tiukkaa ton hihnan. Ja sitten se alkaa pyörittää tätä isoa lautaspyörää, mikä sitten pyörittää tuolla noita teriä. Tuolla noin. Pikkuhiljaa. Mut sit se, millä tää lähtee eteenpäin, niin tässä on vaihdekepakko, mistä valitaan suunta. Ja se liikuttaa täällä tällaista kumiratasta. Ja tästä kun siirtää, niin se siirtää tuota ratasta joko keskemmälle tuota lautasta tai sitten tuonne reunaan päin. Ja se ei nyt suostu tuosta tänne päin sitten siirtämään. Pitäisi tonne asti mennä. Eli toi moottori pyörittää jatkuvasti tätä lautasta. Nyt se ei tietysti pyöri, kun... Noin. Ja kun painetaan tuolta kahvasta, niin se nostaa tämän lautasen tuota pyörää vasten. Eli tää on tällainen kitkalevy. Tähän on joutunut jo kertaalleen niittaamaan uuden kitkapinnan, kun se oli mennyt ihan mutkalle tuosta keskeltä. Ja sitten tää ei enää ottanut. Mut jos tää rissa on ihan tuossa keskellä, niin sehän ei pyöritä tätä ollenkaan. Mut mitä kauemmaksi se menee tästä keskipisteestä, niin sitä isomman matkan tää kulkee yhdellä moottorin pyörähdyksellä. Eli kun se on pienellä vaihteella, niin se on lähellä tuota keskustaa. Ja sitten mitä isompaa vaihdetta tarjoilee, niin sitä kauemmaksi se menee tänne reunaa päin. Ja sitten peruutusvaihde, se vaan menee tämän keskiviivan yli tälle toiselle puolelle, jolloin se alkaa pyörimään toiseen suuntaan. Siis tässä on ihan rattailla tehty tämä alennusvaihteisto. Tämä on aika simppeli ja melko useassa lumilingossa käytetty
metodi. Mutta mulla oli yksi vanhempi lumilinko, missä oli sitten ihan tällainen periaatteessa niin kuin kova vaihdelaatikko. Elikkä moottori pyöritti ihan tällaista siivopyörää ja sitten siellä oli vaihdelaatikko, Perlesin vaihdelaatikko ja tästä lähti ihan ketjut rattaat sinne akselille. Ja tätä varmaan tulee käyttää jossain mikroautohärvelissä tai jossain, koska tässä on kuitenkin 3 vaihdetta eteenpäin ja pakki. Aika näppärän kokoinen. Samanlaisia on noissa ruohonleikkureissakin, mutta niissä yleensä täällä on jossain toi jarru, pieni jarrulevy. Mutta tää on lumilingostin, tässä ei ole mikään näköisiä jarruja, ei tarvikaan olla. Sellainen oli tämä meidän lumilingon sisälmykset. Ei täällä oikein paljon mitään muuta ihmeellistä ole. Me nähdään ensi viikolla. Katsotaan mitä silloin askarrellaan. Se on moro.